Hyvää huomenta ja tervetuloa YTN:n työsuojeluryhmän järjestämään etätyötä ja etätyön työsuojelua koskevaa webinaariin. Mun nimi on Riku Salokannel ja mun palkan maksaa Suomen Ekonomit ja toimin täällä Suomen Ekonomeissa lainopillisena asiamiehenä. Ja olen tekemisissä paljon näiden erilaisten työsuojeluasioiden kanssa. Meillä olisi nyt tässä meidän aamuisen tunnin aikana, niin olisi vähän tarkoitus käydä läpi näitä etätyöasioita. Ensin määrittelemällä vähän sitä, että mikä on etätyö ja mikä ei ole etätyötä. Sitten niin kuin hiukan niitä sopimuksia, mitä on järkevää etätyöstä työnantajan ja työntekijän välillä tehdä. Ja sitten lopuksi katsotaan näitä nimenomaisesti näitä etätyöhön liittyviä työsuojelukysymyksiä ja sitten muutamia tällaisia muistilistoja, mitä on nimenomaisesti hyvä etätyöhön työsuojeluun liittyen muistaa. Eli jos me lähdetään liikkeelle nyt sit siitä, että mitä etätyö on, niin etätyöllä tarkoitetaan joustavaa, vapaaehtoisuuteen perustuvaa työn organisointia. Ja työ suoritetaan siellä, missä se on työntekijän, työnantajan ja tehtävän työn kannalta tehokkainta ja tarkoituksenmukaisinta. Etätyötä tehdään työpaikan ulkopuolella, esimerkiksi kotona, vapaa-ajan asunnolla tai liikkuvana työnä matkoilla. Etätyö sopii erityisesti asiantuntijatehtävässä toimiville, eli se on nimenomaisesti tyypillisesti sellaista työn suorittamista, mikä sopii meille ylemmille toimihenkilöille ja YTN-liittojen jäsenille. Usein kysymys on myös siitä, että koko tätä työntekijän työtehtävien kokonaisuutta ei voida tehdä etätyönä, mutta siitä on helppo irrottaa esimerkiksi jotain tiettyjä tavallista suurempaa keskittymistä vaativia osioita, joita sitten on hyvä tehdä etätyönä. Etätyö edellyttää hyvää työn suunnittelua ja johtamista. Ja semmoinen peruslähtökohta on se, että vaikka etätyötä ei tehdä siellä työnantajan tiloissa, niin se tehdään kuitenkin työnantajan koneilla ja laitteilla. Lähtökohta tälle etätyölle on se, että se nimenomaisesti on usein vastaus tämmöisen työn ja vapaa-ajan yhteensovittamiseen, ja se tuo siis joustoa työelämään, ja sen avulla voidaan vastata työntekijän henkilökohtaisiin esimerkiksi asuinpaikasta tai perheestä johtuviin tarpeisiin. Sen verran vielä tähän alkuun välikommenttina, että on tullut kysymys, että saako tämän materiaalin jälkikäteen, niin vastaus on, että kyllä, että se materiaali voidaan jakaa kaikille osallistujalle sitten tämän etätyön jälkeen. Ja tämä etätyövebinaari sinänsä tulee nauhoituksena myös sitten YTN:n kautta liittojen sivuille. Sitten jos me mietitään sitä, mikä ei ole sitten etätyötä. Eli lähtökohta on se, että etätyöksi ei voida kuitenkaan luokitella kaikkea sellaista työtä, jossa työn suorittamisen paikka on sen luonteen takia muualla kuin työnantajan tiloissa. Eli tavallaan olennaista on tästä etätyöstä erottaa sitten tämmöinen mobiilityö. Ja mobiilityöllä oikeastaan tarkoitetaan näiden modernien viestintä- ja yhteysvälineiden tukemaa tällaista liikkuvaa työtä. Ja sinänsä tällä mobiilityöllä ja etätyöllä on toki paljon liittymäkohtia, ja mobiilityökin olennainen asia on se, että se mahdollistaa sen, että työtä voidaan tehdä joustavasti langattoman teknologian avulla missä ja milloin tahansa. Mutta etätyön idea on se, että etätyötä tehdään tietyssä, lähtökohtaisesti tietyssä
työnantajan kanssa sovitussa paikassa, kun sitten taas mobiilityö on enemmän sitä, että se mahdollistaa liikkuvan työn ja työn tekemisen asiakkaalla, etc. Olennainen asia tästä tässä etätyöasiassa on se, että aika usein unohdetaan se, että etätyöstä olisi hyvä myös sopia pelisäännöt työpaikkatasolla ja lisäksi myös sitten pelisäännöt ihan yksittäisen työntekijän osalta. Näistä etätyön ehdoista on sovittu Eurooppa-tasolla solmitussa etätyön puitesopimuksessa. Sinänsä tämä etätyön puitesopimus ei ole siinä mielessä velvoittava, että se automaattisesti tulisi sit sovellettavaksi kaikkeen etätyöhön. Mutta se on semmoinen lähtökohta, johon perustuen on sitten esimerkiksi työehtosopimuksiin otettu määräyksiä etätyöstä. Ja lisäksi sitten keskusjärjestöt on solminut tämmöisiä erinäköisiä ohjeita etätyöhön liittyen. Olennaista tälle etätyölle on se, että siinä ei millään tavalla nyt ikään kuin jätetä ulkopuolelle jotakin tiettyä porukkaa, vaan että lähtökohtaisesti kysymys on työn tarkoituksenmukaisesta järjestämisestä, että siinä ei sinänsä ole merkitystä, työskennelläänkö yksityisellä tai julkisella sektorilla palvelussa tai teollisuudessa, vaan että kysymys on tehtävälähtöisestä lähestymisestä. Jos etätyötä, varsinkin jos sitä tehdään säännöllisesti, niin etätyöstä on hyvä aina tehdä erillinen kirjallinen sopimus. Tämä puitesopimus toimii pohjana sitten eri työ- ja virkaehtojen sopimuksessa sovituille etätyötä koskeville määräyksille. Lisäksi sitten, niin kuin jo mainitsin, niin keskusjärjestöt on tehnyt semmoisen luettelon asioista, joita on hyvä ottaa huomioon, kun tästä etätyöstä sovitaan. Ehkä kuitenkin se ohjenuora tähän etätyöhön on se, että tämmöiset avoimet ja yhtenäiset pelisäännöt luo hyvän perustan työpaikoille tätä etätyötä tehdä. Lisäksi sitten niin korostan tässä etätyöstä sopimisessa, että nämä työehtosopimuksen otettiin tuossa alkuun niitä kriteerejä, miten se etätyö määritellään. Toinen kriteeri on se, että etätyön pitäisi perustua aina vapaaehtoisuuteen. Eli tarkoittaa siis sitä, että se ei lähde liikkeelle siitä, että työnantaja määrää työntekijän etätyöhön, vaan se perustuu puhtaaseen sopimiseen. Sinänsä tästä etätyöstä on hyvä sopia aina myös se, että onko kysymys toistaiseksi voimassa olevasta järjestelystä ja miten kumpikin osapuoli pääsee sitten irti siitä etätyöjärjestelystä, varsinkin jos sitä etätyötä säännöllisesti. Sitten on hyvä muistaa se, että etätyö ei ole ikään kuin tästä työlainsäädännöstä erillinen tapa tehdä työtä, vaan lähtökohta on se, että pääsääntöisesti koko työlainsäädäntö, työehtosopimukset tulee myös etätyössä sovellettavaksi. Muun muassa se on hyvä huomioida, että jos mietitään esimerkiksi YT-lain soveltamisrajoja, niin lähtökohtaisesti totta kai myös etätyötä tekevät työntekijät huomioidaan näitä soveltamisrajoja laskettaessa. Sitten etätyössä on hyvä huomioida myös yksityisyyden suojaan liittyvät kysymykset, eli sinänsä kaikki samat yksityisyyden suojaan liittyvät kysymykset on relevantteja kuin myös ihan normaalissa työnantajan tiloissa tehtävässä työssä. Tietoturva-asiat on hyvin merkityksellisiä, kun puhutaan etätyöstä, koska silloinhan ei ikään kuin olla sen työnantajan valvonnan ja työnantajan etäyhteyksien ääressä, vaan ollaan nimenomaisesti siellä kotitiloissa. Sen takia onkin hyvä, että
että kun tätä työtä pääsääntöisesti tehdään työnantajan välineillä siellä etätyössä, niin työnantaja huomioi nämä tietoturva-asiat ikään kuin, kun se määrittelee näitä eri tietokoneiden asetuksia, etc. Lisäksi matkustamiseen liittyvät kysymykset on tärkeitä. Lähtökohta on se, että kodin ja työpaikan välisiä matkojahan työnantaja ei korvaa. Mutta ihan yhtä lailla etätyöstä voi toki tulla sitten työmatkoja ikään kuin asiakkaan luo tai jotain muuta vastaavaa, jolloin kysymys taas on ihan normaalista työhön liittyvästä matkustamisesta. Työvälineistä tuossa jo keskusteltiinkin, eli sinänsä lähtökohta on se, että työnantaja hankkii ne etätyövälineet. Paljon usein keskustellaan sit siitä, että kuka hankkii sitten esimerkiksi nämä yhteydet, laajakaistayhteydet, jolla sitä työtä voidaan sitten tehdä. No, sehän on lähtökohtaisesti juuri niitä sovittavissa olevia asioita. Verottajahan ei sinänsä tällä hetkellä määrittele esimerkiksi laajakaistayhteydelle mitään erillisiä verotusarvoja, vaan sinänsä työnantaja voi sen laajakaistayhteyden maksaa, jos sikseen tulee, tai että se maksaa esimerkiksi puolet siitä laajakaistasta tai jotain muuta vastaavaa. Sinänsä työntekijän vastuulla on toki myös sitten se, että noudattaa niitä työnantajan määrittämiä tietoturvaohjeita, ja lisäksi myös sitten, jos työnantaja on määritellyt, että työtä tehdään niillä työnantajan välineillä, niin silloin sitä tehdään. Työsuojelukysymyksiin palataan sitten tuossa myöhemmässä vaiheessa. Työjärjestelyt on hyvin merkittävä asia siinä mielessä, koska se työntekijä, varsinkin jos tehdään laajemmin sitä etätyötä, niin työntekijähän ei ole siellä työyhteisössä, jolloin on hyvin merkityksellistä määritellä, että kuka on sen työntekijän esimies, miten tämä kommunikointi ikään kuin sinne työyhteisön suuntaan tulee. Lisäksi esimiestyö on haasteellista siinä mielessä, että on tärkeää raportoida selkeästi sitten työntekijälle tavoitteet, aikataulut, tämän tyyliset asiat. Lähtökohta on se, että etätyöntekijän työmäärä ja nämä suoritusstandardit on samat kuin vastaavien työnantajan tiloissa työskentelevien työntekijöiden. Sitten se on hyvä myös muistaa se, ettei ikään kuin unohdeta näitä etätyötä tekeviä työntekijöitä sinne kotiin, vaan kaikki muun muassa koulutukseen liittyvät asiat on ihan yhtä relevantteja näiden etätyötä tekevien työntekijöiden osalta kuin kaikkien muidenkin. Sitten mä olen ottanut tähän yhden tämmöisen esimerkin tämmöisestä etätyösopimuksesta. Eli useissa työehtosopimuksissa on nykyään jonkunlaisia mainintoja etätyöstä. Esimerkiksi rahoitusalan työehtosopimuksessa on jo vuosikausia ollut liitteenä tämmöinen malli etätyösopimukseksi. Se ei ole missään tapauksessa millään tavalla niin kuin taas ikään kuin tyhjentävä sopimus, mutta et se on aika hyvä pohja siinä mielessä, että siinä on otettu just näitä keskusjärjestöjen ohjeen mukaisia asioita huomioon. Käyn nopeasti läpi, eli mitä siinä on sovittu, eli luonnollisesti siinä on sovittu sen etätyösopimuksen osapuolet. Sitten se, että mikä on varsinainen työpaikka. Eli tämä on lähtökohta on se, että tämä etätyösopimus on ikään kuin laadittu siltä pohjalta, että se työntekijä varsinaisesti työskentelee jossain työnantajan tiloissa, mutta sitten säännöllisesti kuitenkin myös etätyössä. Sitten etätyönä tehtävä työ. Lähtökohta on se, että sopijapuolet ovat sopineet eri liitteessä niistä töistä, mitä tämä toimihenkilö tekee etätyönä.
Työvelvoite on henkilökohtainen, joten työssä ei saa käyttää ulkopuolista avustajaa. Tämä on ehkä aika selkeä asia, mutta kuitenkin ihan hyvä mainita, että koska työntekijä ei ole ihan suoraan työnantajan valvoman silmän alla, niin silloin totta kai se työ suoritetaan samalla tavalla kuin muutenkin siellä työpaikalla. Sitten se etätyön suorittamispaikka. Eli tämä lähtee liikkeelle siitä, että se etätyö tehdään pääsääntöisesti toimihenkilön kotona, mutta totta kai niin myös muusta suorituspaikasta voidaan esimiehen kanssa sopia. Sitten seuraavassa kohdassa on huomioitu sitten työntekijän työhön liittyvät velvoitteet etätyön aikana. Eli tämän mallisopimuksen lähtökohta on se, että työnantajan työsopimuslakiin perustuva työnjohto- ja valvontaoikeutta toteutetaan ensisijaisesti työn tulosten valvontana. Sitten työstä raportointi ja työajan seuranta tapahtuu esimiehen kanssa sovitulla tavalla. Toimihenkilön työvelvoite on sama kuin työnantajan toimitiloissa tehtävässä työssä. Osapuolten kesken on sovittu, milloin toimihenkilö on työnantajan tavoitettavissa. Työhön liittyvän normaalin salassapitovelvollisuuden lisäksi toimihenkilön on etätyön aikana noudatettava työnantajan tietoturvallisuusohjeita. Sitten työehdoista, eli työsuhteen ehdot määräytyy työehtosopimuksen ja tämän erillisen sopimuksen mukaisesti. Työssä poissaoloista ilmoitetaan samalla tavalla kuin varsinaisessa työpaikassa. Etätyössä noudatetaan normaalia työehtosopimuksen mukaista työviikkoa. Sitten erikseen osapuolet ovat sopineet, että etätyössä säännöllinen työaika on x tuntia vuorokaudessa kautta x tuntia viikossa. Toimihenkilö voi itse päättää sopimansa työajan sijoittumisesta, joka nimenomaisesti tuo sitten sitä joustoa siihen päivään. Tästä johtuen säännöllistä työajasta ei makseta ilta- ja yötyölisää eikä korotettua palkkaa, jos toimihenkilö tekee työtä vapaapäivänään. Lähtökohta toki on se, että mikäli työnantaja valvoo ja pystyy valvomaan sitä työaikaa, niin luonnollisesti ihan normaalisti ylityökorvaukset, työaikalain mukaiset tai työehtosopimuksen mukaiset ylityökorvaukset saattaa myös tulla kysymykseen. Mutta tämän rahoitusalan mallisopimuksen pohjana on se, että etänä ei tehdä ylitöitä, vaan että etänä ikään kuin pidättäydytään vuorokaudessa siinä säännöllisessä työajassa. Lisäksi on erillinen kohta sitten työmatkoista ja työvälineistä ja laitteista, kustannusten korvaamisesta ja sitten nimenomaisesti se, jonka jo mainitsinkin, eli millä tavalla sitten tämmöisestä etätyösopimuksesta päästään eroon, eli irtisanomisajat siinä, että miten kumpikin osapuoli sitten voi sen sopimuksen päättää. Tässä on tullut jotain kysymyksiä tähän mennessä ja katsotaan niitä, eli mistä löytyy puitesopimus? No ne löytyy Akavan verkkosivuilta, eli www.akava.fi, ja sinne voi laittaa vaikka hakukenttään etätyö, niin sieltä löytyy tämä puitesopimus. Sitten toinen kysymys, eikö yleensä työnantaja maksa laajakaista ja lisäpalvelut ja muut mahdolliset lisäpalvelut sit omasta pussista? No mun mielestä tämä on asia, mistä ei voi sanoa, että yleensä työnantaja tekee sitä ja tätä. Se on sopimuskysymys. Eli kyllä lähtökohta on toki se, että jos etätyö on sekä työnantajan että työntekijän intressissä, niin kyllä silloin työnantaja osallistuu laajakaista kustannuksiin. Sitten yksi kysymys oli vielä, että miten paljon etätyötä voidaan tehdä ennen kuin olisi suotavaa määritellä työntekijän pääasiallinen työntekopaikka. Tämä on vähän vaikea kysymys siinä mielessä, että tuon työttömyysturvan kanssa saa olla vähän tarkkana. Eli työttömyysturvan osalta on tärkeää toki se, että työnantaja pystyy seuraamaan sitä työaikaa, jotta työssäoloehto tulee täyteen. Mutta tähän on vähän vaikea ottaa semmoista yksiselitteistä kantaa, että kyllä niin kuin
Kyllä lähtökohta on se, että harvemmin etätyötä tehdään niin kuin pääasiallisena työntekemispaikkana, mutta ei siinäkään tietenkään niin kuin mitään sinänsä estettä ole, että etätyöpiste on ikään kuin se pääasiallinen työntekemispaikka. Sitten jos käydään vähän tätä normatiivista puolta läpi, eli mitä työlainsäädäntöä sovelletaan etätyöhön. No, tämä on sinänsä aika yksinkertaista todeta, että oikeastaan kaikkea. Eli kun me puhutaan etätyöstä, niin selvä asia on, että työsopimuslain säädökset tulee sellaisinaan sovellettavaksi. Työaikalaki tulee sovellettavaksi, mutta kuitenkin rajauksin. Eli lähtökohta on se, että työaikalaki ei sovellu tämmöiseen niin kuin suoraan ikään kuin kotona tehtävään työhön. Mutta sitten jos kysymys on siitä, että työnantaja pystyy seuraamaan tätä, mikä on täysin mahdollista nykyisin välineen, tätä työntekijän työajan käyttöön, niin silloin myös työaikalaki voi ihan suoraan tulla sovellettavaksi. Selvä asia, että vuosilomalaki, työturvallisuuslain säännökset, työsuojeluvalvontalaki, yhdenvertaisuuslaki, tasa-arvolaki ja luonnollisesti myös sitten rikoslain tietyt säädökset. Sitten jos me lähdetään tähän työsuojelupuoleen, niin aluksi tämmöisiä tiettyjä työturvallisuuslain lähtökohtia, mitkä tietenkin pätevät myös ihan normaalisti etänä tehtävään. Eli työturvallisuuslaissa on tämmöinen yleinen huolehtimisvelvoite. Eli työnantajan on tarpeellisilla toimenpiteillä velvollinen huolehtimaan työntekijän turvallisuudesta ja terveydestä työssä. Työnantaja on jatkuvasti tarkkailtava työympäristöä, työyhteisön tilaa ja työtapojen turvallisuutta. Tietenkin kun me luetaan tätä, niin on selvä asia jo, että kun me mietitään tätä työnantajan huolehtimisvelvollisuutta ja sitä työympäristön tarkkailua, niin tämähän asettaa isot haasteet nimenomaisesti tähän etätyöhön, ja tämän tyylisiä normeja ei kirjaimellisesti sinänsä pystykään noudattamaan siihen etätyöhön, mutta nämä pitäisi kuitenkin ottaa huomioon, jos yritys laajamittaisesti tätä etätyötä teettää. Eli työpaikalla on osattava tehdä oikeat johtopäätökset ja päätettävä tarvittavista toimenpiteistä esimerkiksi just tähän etätyöhön liittyen. Toimintavelvoite kohdistuu työnantajiin, mutta tietenkin ennen muuta esimiehiin, jotka valvoo sitä porukkaa, joka sitä työtä tekee. Tässä työsuojeluorganisaatiolla on iso merkitys, kun tunnistetaan esimerkiksi näitä etätyöhön liittyviä erityisiä haasteita. Työturvallisuuslain 10 pykälässä määritellään tämä työn vaarojen selvittäminen ja arviointi. Ja tähän nimenomaisesti sisältyy kohta työajoista ja työtiloista. Eli siinä mielessä niin tämä 10 pykäläkin edellyttää sitä, että tähän etätyöhön liittyvät erityiskysymykset otetaan huomioon. Sitten työturvallisuuslain 25 pykälä on luonnollisesti myös tässä yhteydessä merkittävä, eli siinä puhutaan työn kuormittavuudesta. Eli jos työntekijän todetaan työssään kuormittuvan hänen terveyttään vaarantavalla tavalla, työnantajan asiasta tiedon saatuaan käytettävissään oleviin keinoin ryhdyttävä toimiin kuormitustekijöiden selvittämiseksi sekä vaaran välttämiseksi tai vähentämiseksi. Yleisellä tasolla kysymys on siis ennaltaehkäisysäännöksestä, eli työpaikalla pitäisi olla tämä työsuojelun toimintaohjelma, joka ikään kuin tunnistaa tai auttaa tunnistamaan tämän tyylisiä tilanteita. Ja sitten yksilötasolla työnantajan velvollisuus on sitten ikään kuin havaita ja puuttuu näihin tilanteisiin. Eli työ on suunniteltava ja mitoitettava siten, että haitallinen kuormitus voidaan välttää tai sitä voidaan vähentää. Ja
Tämä on taas yksi haaste, joka tulee etätyössä, koska työnantajan on vaikea valvoa sitä, että paljonko sitä työtä tehdään, millaisina aikoina sitä tehdään, jolloin se on hyvinkin haasteellinen nimenomaan tämän, kun me katsotaan tätä työn kuormittavuusaspektia. Tuossa tuli nopea kysymys, eli koskeeko nämä vaan niin kuin Suomessa ikään kuin etänä tehtävää työtä, niin kyllä lähtökohta on se, että Suomen työlainsäädäntö sovelletaan sinänsä Suomessa, mutta kyllä mä sanoisin, että et mikään este tietenkään, ja mä sanoisin, että lähtökohta on se, että ainakin työntekijän edun mukaista on se, että jos työtä tehdään etänä ulkomailla, että pyritään sopimaan työnantajan kanssa siitä, että sovelletaan Suomen lainsäädäntöä. Sitten tähän edellä mainittuun liittyen nimenomaan etätyön kannalta, eli olennaista on tunnistaa etukäteen, mitkä ovat nimenomaisesti etätyön erityiset haitat ja vaarat terveydelle ja turvallisuudelle, ja miten niitä voidaan poistaa ja vähentää. Ja nimenomaisesti etätyön osalta, niin etätyöntekijän omaa vastuuta ei voi myöskään ikään kuin väheksyä. Eli sinänsä niin etätyöntekijän oma velvollisuus ilmoittaa työympäristössä esiintyvistä ongelmista on myös ihan keskeistä, koska ei ole tarkoituksenmukaista eikä itse asiassa laillistakaan, että se työnantaja ikään kuin työnantajan ominaisuudessa käy jatkuvasti tai ylipäätään selvittämään niitä työskentelyolosuhteita, mitä siellä etätyöpisteessä sitten on. Sitten seuraavaksi käydään läpi muutamia semmoisia asioita, jotka nimenomaisesti on noussut työsuojelun kannalta semmoisiksi ikään kuin työsuojeluorganisaatiota mietityttäviksi kysymyksiksi. Eli työterveyslaitos piti tämmöisen työterveyspaneelin, jossa työsuojelupäälliköiltä ja työsuojeluvaltuutetuilta kyseltiin etätyöhön liittyviä haasteita, ja tämän on koonnut sitten tämmöiseksi esitykseksi Minna Toivanen ja Minna Janhonen, ja tarkemmat speksit tästä löytyy Työterveyslaitoksen verkkosivuilta. Eli mitä täällä kyselyssä sitten nousi? Eli aika tämmöisiä varmasti selviä haasteita, eli työsuojeluorganisaatiossa toimivat ihmiset totesivat, että kotona olosuhteet ei ole työnantajan tiedossa, etätyötä voidaan tehdä vaikka oman talon omakotityömaalla, jos siinä sivussa sattuu tapaturma, eipä olekaan niin selvää, kuka vastaa. Sitten työnantajan velvollisuus valvoa työympäristöä ja olosuhteita ei toteudu. Työsuojelun näkökulmasta mahdotonta valvoa on jokaisen työntekijän omalla vastuulla. Tapaturmariski kotona suurempi ja vaikeampi puuttuu riskitekijöihin. No mä ainakin otin kiinni tästä tapaturma-asiasta, eli sitä se aika usein pohdituttaa ihmisiä, että onko tämä lakisääteinen tapaturmavakuutus voimassa etätyössä? Ja vastaus siihen on, että se on voimassa. Eli jos etätyössä tapahtuu tapaturma, sen korvausperiaatteet voidaan johtaa tästä tapaturmavakuutuslain 4. pykälä yleisestä tulkinnasta. Eli sen mukaan työtapaturmalla tarkoitetaan tapaturmaa, joka aiheutuu työssä tai työssä johtuvista olosuhteista työpaikalla tai työpaikkaan kuuluvalla alueella. Matkalla asunnosta työhön tai päinvastoin tai työntekijä ollessa työnantajan asioilla. Lisäksi pykälän mukaan korvataan tapaturma, joka aiheutuu työntekijälle, kun hän yrittää varjella tai pelastaa työnantajansa omaisuutta ihmiseenkin. Sinänsä selvä asia on, että et kotona tehtävän etätyön tämä vakuutusturva on työtilaan sidotumpaa kuin työpaikalla. Eli siinä mielessä niin tämä on relevantti asia, ja tämä on myös ikään kuin työnantajan näkökulmasta silloin huomioitava asia, nimenomaan sen osalta, että missä sitä etätyötä tehdään. Eli sen takia ikään kuin työn
mun mielestä se on järkevääkin, eli että työnantaja huolehtii, varsinkin jos sitä etätyötä tehdään niin kuin säännönmukaisesti, että työnantaja oikeasti tietää sen, että missä tämä työntekijä sitä etätyötä sitten tekee. Tämän tapaturmavakuutuksen kannalta niin etätyössä työtapaturma korvataan vain työntekijän etätyöksi sovittuun työhön välittömästi liittyvän toiminnan yhteydessä sattuneet tapaturmat. Toiminnalla tulee olla pääasiallinen ja olennainen yhteys työhön. Työtilan ulkopuolella sattuneet tapaturmat korvataan vain, jos toiminnalla on syy-yhteys siihen työhön. Tämä on sitten tietenkin niin aina kysytään sitä, että no korvaako lakisääteinen tapaturmavakuutus sen, että jos mä tauolla kaadan jonkun kotona jonkun kahvipannun syliini tai jos mä haen postin ja kaadun ja jalka murtuu. Tähän on niin aika vaikea antaa yksiselitteistä vastaus, koska vastaus on, että joskus se voi korvata, joskus ei. Eli lähtökohta se, että esimerkiksi postin hakeminen, niin jos saat hakemassa jotain esimerkiksi työhön liittyvää postia sieltä postilaatikosta, niin silloin syy-yhteys voikin olla olemassa. Sitten taas jos kysymys on siitä, että jos sä keskellä työpäivää sitten siivoat, kompastut portaissa, niin onko se työtapaturma? No, jollet saa siivooja ja ole siivoamassa sitä asuntoa, niin, ja silloinhan ei kysymys ylipäätään ole enää etätyöstä, mutta jos sä olet tekemässä siellä asunnossa etätöitä, ja sitten sen etätyöpäivän aikana päätät siivota, niin ei siinä kyllä syy-yhteys sitten siihen työn tekemiseen kyllä täyty. Tämä on hyvä muistaa, eli etätyöntekijät kuuluvat lakisääteisen työterveyshuollon piiriin ja ovat työsuhteeseen liittyvän sosiaaliturvan piirissä. Siksi etätyöstä sovittaessa on syytä kiinnittää huomiota palveluiden saatavuuteen ja siihen, että etätyöntekijällä on oikeus vastaavaan työterveyshuoltoon kuin vastaavilla työntekijöillä työnantajan tiloissa. Tästä täytyy nyt sitten toki huomioida se, että työnantaja ei luonnollisestikaan toki sitten ikään kuin vastaa siitä, että se täytyy olla yhtä helposti tavoitettavissa se työterveyshuolto. Eli jos kysymys on siitä, että työntekijä on valinnut asuinpaikakseen sellaisen, missä ei esimerkiksi ole sitten tätä työnantajan työterveyshuollon esimerkiksi yksityistä lääkäriasemaa, niin ei tietenkään työnantajan tarvitse sellaista myöskään perustaa sinne paikkakunnalle, vaan että viime kädessä kuitenkin sit se työntekijä vastaa siitä, että se pääsee sinne työterveyshuoltoon. Mutta olennaista on se, että ne oikeudet käyttää sitä työterveyshuoltoa on etätyöntekijällä samat. Totta kai tässä täytyy sit myös huomioida se, että jos työnantaja sallii, eli tekee esimerkiksi pysyvän etätyösopimuksen, ja sitten kysymys on siitä, että se työntekijän etätyöpiste on jossain ihan muualla kuin missä tämä työterveyshuolto on tarjolla, niin kyllä siinä tilanteessa tulee toki sitten keskusteltavaksi myös se, että miten tämän henkilön työterveyshuolto sitten hoidetaan. Eli siinä mielessä niin tämä on ehdottomasti sellainen asia, josta on sitten hyvä siellä työpaikkatasolla keskustella. Sitten noiden työtapaturmien ohella niin luonnollisesti työaika-asiat nousi tässä kyselyssä esille. Ja vastaajat pohti tämän tyylisiä asioita kuin epäselvää ajankäyttöä, tauottamista, työaikojen rajaus, ylipäätään työajan hallintaa liikaa liian vähän, työn ja vapaa-ajan erottamista, ajankäytön hallitsemattomuus koko ajan työssä. Aika tämmöisiä niin kuin varmaan tyypillisiä kysymyksiä, mitä meille ylipäätään tähän liittyen nousee. Tähän on tavallaan, mä oon ottanut tähän tavallaan vähän tämmöisen niin kuin yleisemmän lähestymistavan, eli
sinänsä niin ylipäätään nykyään tämä työ tehdään sitä sit etätyönä tai tehdään sitä toimistolla, niin tämä työaika on vähän harmaa käsite nykyään, eli työtä tehdään myös, vaikka sitä ei tehtäisi etänä, niin sitä huolimatta työtä siirtyy myös kotiin. Ja työmäärä onkin usein niin suuri, ettei sen tekeminen varsinaisen työajan puitteissa ole mahdollista. Ja työnantaja odottaa työntekijän vastaavan sähköpostiin iltaisin, viikonloppuisin ja jopa lomilla. Ja työhön liittyvät matkat tehdään vapaa-ajalla. Globaalia työtä tekeviä on sopeuduttava niin kuin usein ympärivuorokautiseen yhteydenpitoon aikaerojen takia. Sen takia niin kuin onkin herääkin kysymys, että itse asiassa onko tämä se, että tehdään niin kuin jatketaan ikään kuin sitä työtä kotona, niin onko se myös niin kuin etätyön tekemistä vai onko se mobiilityötä? Se on vähän ehkä veteen piirretty viiva, mutta nämä on sellaisia asioita, mitä tässä yhteydessä täytyy pohtia. Lähtökohta on se, että työaikalaki ei sovelleta työhön, jota työntekijä tekee kotonaan tai muuten sellaisissa oloissa, ettei voida katsoa työnantajan asiaksi valvoa siihen käytettävän ajan järjestelyjä. Kotityön tai siihen rinnastettavan työn jääminen työaikalain ulkopuolelle edellyttää, ettei työnantaja työntekijää sitovasti määrää kotityöntekijän työtuntien sijoittumista. Nyt mä korostan tätä. Ei pysty valvomaan, eikä myöskään määrää, koska sitä työtä tehdään. Eli näin ollen niin lähtökohta on se, että jos työnantaja vaan niin kuin toteaa, että tehdään 7,5 tuntia, ja ei valvo sitä sen enempää ja näin, niin silloin siihen työaikaa ei valvota, siihen ei sovelleta työaikalaki. Sitten se on periaatteessa työntekijän ikään kuin omalla vastuulla, että tekee sen 7,5 tuntia. Että tavallaan sitten jos tekee sitä enemmän kuin se 7,5 tuntia, niin sitten se on taas asia, josta pitäisi sitten työnantajan esimiehen kanssa keskustella, että voinko mä tehdä enemmän, miten se korvataan. Sitten työaikalaista erillinen osio on työaikasuojelu. Eli tämä menee aika usein työpaikoilla sekaisin. Eli työaikasuojelu koskee myös tilanteita, joissa työaikalakia ei sovelleta. Eli ensisijaisesti haittojen ja vaarojen poistaminen ja työnantajalla tulee olla hallussaan säännöksen tarkoittama selvitys ja arviointi. Eli se, mitä me tuossa aikaisemmin keskusteltiin. Eli sinänsä niin vaikka työaikalakia ei noudateta, niin työaika on kuitenkin ikään kuin framilla myös näissä etätyökysymyksissä työaikasuojelun kautta. Sinänsä lähtökohta on se, että liitot suosittelevat työajan seurannan järjestämistä siten, että etätyöhön käytetään samaa seurantajärjestelmää kuin muihinkin yrityksen ylempiin toimihenkilöihin. Tämä kirjaus on muun muassa teknologiateollisuuden ylempien toimihenkilöiden työehtosopimuksessa. Eli silloin tavallaan tämä tuo haasteen sille työajan seurantajärjestelmälle, mutta jos etätyössä on käytössä sellainen työajan seurantajärjestelmä, että työnantajasta työaikaa pystyy seuraamaan, niin silloinhan työaikalaki tulee sinänsä siinä etätyössä ihan normaalisti sovellettavaksi. Eli silloin luonnollisesti niin myös ylitöiden tekeminen on täysin mahdollista, huomioiden kuitenkin sen, että ylitöiden tekeminen edellyttää työntekijän hyväksynnän. Pääsääntö kuitenkin on se, että etätöissä ikään kuin tehdään se säännöllinen työaika. Mutta korostan vielä, mitään estettä sille, että myös ylitöitä etätyönä tehtäisiin, ei siis lainsäädäntömielessä ole. Ja nykyään modernit työajan seurantajärjestelmät mahdollistaa sinänsä ihan täysin työajan seurannan myös etätöissä. Sitten viimeisenä kohtana ergonomia.
Eli kotona työpisteet ja valaistus ei välttämättä ergonomisia, työtilojen turvallisuuteen ei pääse vaikuttamaan etätyöpisteiden osalta muutoin kuin opastuksen kautta. Tähän nyt ei taas ole yksiselitteistä vastausta, mutta työnantaja voi ohjeistaa kotitoimiston järjestelyä niin, että työnteko on turvallista ergonomista. Tämäkin on asia, josta kannattaa neuvotella yhteiset pelisäännöt, miten työnantaja voi tarvittaessa tarkastaa työolosuhteet, työvälineet, vai voiko. Sinänsä työnantajalla ei nyt mitään suoranaista oikeutta tietenkään ole kenenkään työpaikalle tulla. Sen takia vastuu tämän ergonomian toteutuksesta jää etätyöntekijälle, mut kuitenkin niin, että ergonomiasta on pidettävä huolta. Järkevää varmasti on esimerkiksi se, että kun työpaikoilla tarkastetaan esimerkiksi työtuolien työpisteiden ergonomiaa, niin miksi tämmöistä samanlaista tarkastusta ei ikään kuin olisi mahdollista tehdä myös kotona, jos työntekijä sen sallii, ja luonnollisesti se on järkevää. Sitten kun me ollaan puhuttu näistä etätyöhön liittyvistä työsuojeluhaasteista, niin sitten tietenkin herää kysymys se, että miten näistä asioista sitten neuvotellaan ja sovitaan siellä työpaikalla. Selvä asia on, että se viimekätinen ikään kuin sitten sopimus, että tehdäänkö etätyötä ja millä ehdoilla ja missä, miten, niin sehän on sitten perustuu työnantajan ja työntekijän väliseen neuvotteluun ja vapaaehtoisuuteen. Kuitenkin niin, että työnantajan pitäisi kohdella kaikkia työntekijöitä tasapuolisesti, että kaikilla on mahdollisuus tehdä sitä etätyötä. Tietenkin voi olla sitten semmoinen tilanne, että jotain työtä ei ole mahdollista tehdä etänä, tai jonkun työtehtävä kokonaisuus voi olla sellainen, että sitä ei ole mahdollista tehdä etänä. Eli tavallaan se tasapuolinen kohtelu ei tarkoita sitä, että kun joku tekee etätyötä, niin kaikkien täytyy pystyä tekemään etätyötä, vaan se tarkoittaa sitä, että samanlaisissa tilanteissa, samanlaisessa asemassa olevia työntekijöitä pitää kohdella samalla tavalla. Siellä yleistasolla nyt sitten, niin kun pohditaan näitä ikään kuin yleisiä pelisääntöjä siellä työpaikalla, eli työsuojelun toimintaohjelmaa ja esimerkiksi tätä työn vaarojen selvittämistä, arviointia, niin työturvallisuuslaissa lähtökohta on työnantajan ja työntekijöiden välinen yhteistoiminta. Ja työnantajan ja työntekijöiden on yhteistoiminnassa ylläpidettävä ja parannettava työturvallisuutta työpaikalla. Eli usein työehtosopimuksissa on sit määritelty tarkemmin tätä työsuojelutoimintaa, on työsuojeluneuvottelukuntia, työsuojeluryhmiä, missä sitten ikään kuin mitkä toimii sitten niinä neuvottelualustoina, missä sitten työsuojelupäälliköt ja työsuojeluvaltuutetut näitä asioita sitten yhdessä voi sitten keskustella. Sinänsä niin tämä esimerkiksi etätyön tämmöiset työsuojelukysymykset, niin ihan yhtä lailla kuin työnantaja, niin työntekijän puolen työsuojeluvaltuutetut voi ottaa sen keskusteluun näissä työsuojeluinstansseissa. Lisäksi mun mielestä niin tämä on mitä suuremmassa määrin myös tämmöinen työsääntö ja henkilöstö- ja koulutussuunnitelma-asia, jolloin me taas tullaan sinne YT-lain 4- ja 5-luvun puolelle. Eli sinänsä niin etätyökysymykset pitää sisällään sekä työsuojelullisia että sitten tämmöisiä yleisiä työsääntöön liittyviä kysymyksiä. Mutta tavallaan ne tavat neuvotella löytyy sekä työturvallisuuslain puolelta että sitten YT-lain puolelta. Eli palataan niihin yleisiin pelisääntöihin, miten on järkevää ja turvallista järjestää etätyö just siellä teidän KO-firmassa. Ja tämähän on niin kuin paikallista neuvottelua sinänsä parhaimmillaan, koska tämä on usein sellainen positiivinen asia, että työntekijä haluaa tehdä ja usein myös sitten työnantajalle on järkevää ja tehokasta mahdollistaa tämmöinen etätyön tekeminen. Sitten vielä lopuksi niin parit muistilistat siitä, mitä toimintaperiaatteita on,
on hyvä tässä etätyössä huomioida. Tässä on vähän katsottu niin kuin molemmilta puolilta pöytää, eli ensin tämmöinen työturvallisuuskeskuksen muistilista etätyön toimintaperiaatteista. Eli nämä asiat on hyvä huomioida. Eli minkälaista työtä voidaan etätyönä tehdä ja yhtä lailla teettää. Missä etätyötä voidaan tehdä? Minkälainen on työntekijän raportointivelvoite? Miten työaikakirjaukset suoritetaan? Mitä kustannuksia etätyön tekemisestä aiheutuu ja miten ne korvataan? Esim. Verkkoyhteys, tietoturva. Mikä on vasteaika työpaikalta tuleviin yhteydenottoihin? Miten etätyöjärjestely voidaan aloittaa tai lopettaa? Miten työturvallisuus ja tietosuoja huomioidaan? Miten yksityiselämä ja etätyö erotetaan toisistaan? Etätyön enimmäismäärä, prioriteettijärjestys, milloin etätyötä ei voida tehdä ja etätyöpäivien ilmoittamismenettely. Ja kuten mä sanoin, näihin ei ole olemassa mitään yksiselitteistä ainoaa oikeaa vastausta, vaan kysymys on usein tarkoituksenmukaisuudesta, eli miten se on järkevää just siellä teillä järjestää. Ja tuossa aikaisemmin esityksessä on tullut joitain vaihtoehtoja sille, miten se voisi olla järkevää järjestää. Sitten tähän tullut yksi kysymys, mikä suurin vaara kautta ongelma, jos työaikalakia ei noudateta? Niin, no toi on aika monimuotoinen kysymys sinänsä. Jos me mietitään työturvallisuuslakia, niin kaiketi se on nimenomaan se tämmöinen niin kuin jaksamisongelma ja se, että miten esimies, kun esimiehellä toisaalta on velvollisuus valvoa sitä että, ja huolehtia siitä, että työntekijä jaksaa ja työntekijä terveys säilyy siinä työn suorittamisessa, niin jos ei sitä millään tavalla valvota, eli työaikaa ei seurata, niin aika haasteellista varmasti sitten ikään kuin myöskään esimiehen toteuttaa tätä huolehtimis- ja tarkkailuvelvoitetta. Toinen asia työntekijän kannalta on sitten työttömyysturva. Eli työssäoloehto edellyttää sitä, että työnantaja pystyy sitten niin kuin valvomaan tätä työntekijän työn teettämistä. Eli se ääritilanne työntekijälle voi olla se, että vaikka työtä tehdään ihan normaalisti, mutta jos sitä tehdään koko ajan etänä, eikä työnantaja valvo sitä, eikä työntekijällä ole mitään työaikoja, niin voi olla, että työssäoloehto työttömyysturva mielessä ei täyty. Ja jos se työ loppuukin, niin työntekijä ei ole oikeutettu ansiosidonnaiseen päivärahaan. Eli siinä mielessä niin nämä työaikakysymykset on kyllä huomattavan tärkeitä. Sitten toinen kysymys vielä, eli pitääkö työajan seuranta olla reaaliaikaista vai käykö järjestelmä, jossa tehdyt tunnit syötetään järjestelmään esim. Seuraavana päivänä itse, mutta niin, että tunnit menee oikealle päivälle ja projektikohtaisesti? No siis en mä näkisi, että tuossa järjestelmässä nyt etätyön osalta on suurta ongelmaa, ainakin jos se on tavallaan, että sitä etätyötä ei tehdä koko ajan, vaan että se on niin kuin sinänsä säännöllistä, mutta kuitenkin satunnaista, niin mun mielestä tuommoinen järjestelmä on ihan niin kuin vallan mainio. Tietenkin paras mahdollinen tapa on se, että se toimii reaaliaikaisesti verkon yli, mutta ei mun mielestä tässä järjestelyssä on mitään ongelmaa. Sitten viimeisenä asiana tämmöinen muistilista työnantaja, vähän tämmöinen niin kuin työnantajan näkökulma, että mitä mahdollisuuksia etätyöllä on, sitten vähän niin kuin ohjeena, että tee näin ja vältä tätä. Tämä on taas sitten poimittu, tai tämän ideoita tähän on poimittu etätyöoppaasta työnantajille,
joka löytyy myös, erittäin hyvä opas, vähän vanha, mutta sinänsä tämä etätyöasia sinänsä ei ole muuksi muuttunut. Eli etätyöopas työnantajille löytyy myös sieltä Akavan verkkosivuilta, mistä löytyy myös tämä puitesopimus. Ja tämän osio on kirjoittanut Minna Helle. Eli tämmöinen todella selkeä kuvio, mutta luetaan sillä tavalla, että lähdetään liikkeelle tuolta vasemmasta ylänurkasta kohdasta nuolesta, missä on yksi, eli mahdollisuus. Etätyö antaa mahdollisuuden. Selkeisiin pelisääntöihin perustuva etätyöjärjestely on helppo toteuttaa. Eli kun tehdään niin, että etätyöjärjestelyssä ja sen ehdoista sovitaan etukäteen kirjallisesti. Sitten mitä pitää välttää? Etätyön ehdot epäselvät, ongelmat ratkaistaan sitä mukaan, kun niitä ilmenee. Eli se ei ole järkevää. Selkeät etukäteiset pelisäännöt, silloin ei pitäisi tulla suuria ongelmia. Ja kaikki tietää, miten toimitaan. Sitten etätyöntekijän, eli kohta kaksi. Etätyöntekijän työsuojelusta huolehditaan työturvallisuuslain mukaisesti, joten juuri niin kuten olen tässä aikaisemmin puhunut, eli otetaan huomioon ne työturvallisuuslain pakottavat säädökset. Sitten miten kannattaa toimia? Eli etätyön riskitekijöihin, muun muassa ergonomia, henkinen työsuojelu, kiinnitetään huomiota etukäteen. Eli näistä on valmiit ohjelmat siellä työpaikalla, miten sitten esimerkiksi esimiehet huomioi nämä etätyössä. Ja mistä syntyy ongelmia? No siitä, että työnantajalla ei ole käsitystä etätyöntekijän työskentelyolosuhteista. Eli siinä mielessä tässä sitten taas palataan siihen niin kuin yksilötasolle. Eli esimiehen pitäisi tietää niitä olosuhteita ja missä sitä työtä tehdään silloin, kun sitten ollaan kysymys juuri siitä yksittäisestä työn suorittajasta. Sitten kohta kolme. Etätyö on vapaaehtoista sekä työntekijälle että työnantajalle. Mä korostan tätä molemmin puolista vapaaehtoisuutta. Sitten on tärkeää, että etätyöntekijäjärjestelyn kestosta ja sen peruutettavuudesta sovitaan etukäteen. Koska jos näin ei ole tehty, niin etätyöntekijä tai työnantaja tyytymätön etätyöjärjestelyyn, mutta paluusta työnantajan tiloihin erilainen näkemys. Tämähän on nykypäivänä esimerkiksi, kun monessa paikassa ei välttämättä enää edes ole kaikille varsinaista työntekemispaikkaa, niin silloinhan on aivan olennaista se, että miten tämmöinen järjestely voidaan sitten tarvittaessa peruta. Sitten kohta neljä. Etätyötä käytetään joustavasti työtilanteen mukaan. Ohjeistus, miten kannattaa toimia. Työpaikalle laaditaan kaikkien tiedossa oleva etätyöohjeistus. Mitä ei kannata tehdä? Työpaikalla on epäselvyyttä siitä, kuka ja millä edellytyksillä voi käyttää etätyötä. Tämä etätyö on varmasti saletisti sellainen asia, joka aina puhututtaa. Ja se yleensä kysymys on se, että miksi toi saa tehdä, miksi toi on aina etätyössä, tekeekö se edes siellä etätyönä mitään töitä. Nämä on näitä tyypillisiä kysymyksiä. Lähtökohta on se, että etätyöhän perustuu, totta kai työnantaja pystyy tuloksia valvomaan ja miksei työaikaakin, mutta totta kai se perustuu vielä enemmän luottamukseen kuin varsinaisesti työpaikalla tehtävä työ. Ja kun ne pelisäännöt on avoimet, ne on samat kaikille, niin silloin tämän tyylinen puhelu voidaan minimoida. Kohta 5. Etätyö kehittää johtamista ja työsuorituksen arvioinnissa käytettäviä menetelmiä. Työpaikalle luodaan näkyvä henkilöstöpolitiikka ja arviointimenetelmät. Mitä pitää välttää? Etätyöntekijän ura- ja palkkakehitysmahdollisuudet heikentyvät. Eli tähän nyt tietenkin voi todeta se, että etätyöhän on esimiestyön kannalta haasteellista. Ja sen takia myös niin esimiehiä ei voi jättää ikään kuin, miten mä sanoisin,
ulkopuolelle siitä, kun pohditaan näitä yhteisiä pelisääntöjä, vaan tämä on mitä suuremmassa määrin myös johtamiskysymys. Ja kohta 6. Etätyössä työn alkamis- ja päättymisajat joustavat. Puhutaan juuri ehkä siitä työaikojen joustavuudesta, mitä paljon markkinoilla huudetaan. Etätyöntekijän tavoitteet ja työmäärä suhteutetaan sovittuun työaikaan. Ja sitten tavallaan se, mitä pitäisi välttää, etätyöntekijän työmäärä on hallitsematon ja työajat venyvät. Eli tässä tämmöinen niin kuin, tavallaan ehkä itsestäänselvyyksiä, mutta taas koko tämän etätyön perustaa, eli mikä on, mitä mahdollisuuksia se antaa, miten kannattaa toimia ja vältä, ja asioita, joita sitten kannattaa välttää. Sitten ehkä viimeisenä, kun meillä alkaa aika loppumaan, kiitoksia mielenkiinnosta, mutta muutama vielä vastaus esitettyihin kysymyksiin. Eli meillä on käytössä tuntikirjausjärjestelmä, johon itse kirjataan työtunnit sekä työajan seurantajärjestelmä, jota ei käytetä etätyössä. Kumman mukaan työssäoloehto toteutuu? No, nyt on semmoinen, että mä en osaa tähän vastata. Mä en oikein valitettavasti en ymmärrä oikein tätä kysymystä, mutta Mutta sinänsä kysymyshän on, että työnantajan velvollisuus on pitää työaikakirjanpitoa. Niin mä oletan, että nämä molemmat ajetaan sinänsä työaikakirjanpitoon. On se sitten tuntikirjausjärjestelmä tai työajan seurantajärjestelmä, niin varmaan työaikakirjanpidon pohjana ne on, että varmasti työssäoloehto toteutuu sitten niin kuin molempia kautta. Sitten mitkä ovat vähimmäisvaatimukset työajan seurannalle? Tekee kaikki työtunnit näkyväksi, erottelee liukumat, ylityöt, eri osat. Sitten käytettävyyteen olisi myös hyvä kiinnittää huomiota. Eli olennaista siis, nämä on ne kysymykset, eli mitkä ne vähimmäisvaatimukset on. Eli työtunnit näkyvät, erottelee liukumat, ylityöt, eli sen työajan eri osat. Ja myös, että se on oikeasti käytettävyydeltään hyvä. Ja viimeisenä mainostan vielä hyviä koulutuksia. Eli koulutuksia työsuojelukysymyksiin järjestää monet eri tahot, muun muassa Työturvallisuuskeskus, Työterveyslaitos ja luonnollisesti monet YTN-liitot, varsinkin oma liittoni Suomen Ekonomit järjestää mielellään räätälöityjä erilaisia etätyöhön ja työsuojelukysymyksiin liittyviä koulutuksia. Mutta nyt meiltä loppuu aika. Mä kiitän mielenkiinnosta ja runsaasta osanotosta. Meillä on toistasataa ihmistä siellä langan päässä. Ja ei kai sitten muuta neuvottelemaan hyviä etätyökäytäntöjä ja kokeilemaan niitä sitten käytännössä. Ja tämä materiaali ilmestyy sitten YTN:n verkkosivuille. Kiitoksia mun puolesta.